Tervetuloa taas kaikki kaverit. Ulkona on hirveä helle ja me ollaan mamman kanssa sisällä, ettei mun ois kuuma. Käytiin vaan pissaamassa tuolla varjoreiteillä ja nyt voi olla, että pääsen tonne rantsuun, kun mennään ensin tuohon kuumaan sauna-autoon. Ja hurautetaan sinne. Siellä on puita ja merituuli, niin mä pääsen vähän haistelee ja maistelee. Ja mamma, sä voit ruveta vaikka tappaa niitä etanoita taas. Se on kuulkaa ihan sarjamurhaaja. Kun me ollaan lenkillä, niin mun perässä kuuluu, kun sä sanoo, että nyt lähtee sultakin henki ja sinäkin lähet. Ja sinäkin lähet. Nyt loppu sulta henki. Nimittäin me kierrettiin yksi ilta 1,5 kilometriä ja mamma tappoi noin 500 etanaa. 100 kohdalla se lopetti sen laskemisen ja sillä oli sakset mukana, se lipsasi aina pään poikki ja se purskahti vaan koko etana sillä että henki lähti kyllä nopeiten sillä tavalla. Siihen me ne jätettiin, ei me niitä keräillä. Ja sitten kun seuraavat etanat tulee syömään niitä, niin me listetään ne samalla 4 kerralla. Tai mamma listii. Mä en saa haistella edes heiniä siinä kohtaa ja vielä vähemmän maistella, koska nehän levittää listeriaa ja keuhkomatoja. Että olkaa tarkkana. Ja sitten kaiken lisäksi kaikki pieneliöt, ötökät, ne jää kiinni siihen limaan niin kuin jalasta. Mamma katsoi, että mitä se siinä rimpuulee, toi koppakonniainen, niin se oli siinä limassa kiinni, niin mamma tökkäsi sitä tikulla vähän, että se pääsi liikenteeseen. Niitä on täällä aivan kuin sieniä sateella, jos ei enemmänkin. Joo. Ja sitten meillä on nyt tällä hetkellä tosi tylsää täällä sisällä. Mammalla on kielto kädessä, että ei tarvitsisi nyt kalastaa pari viikkoa. No ei tulekaan kalaa täällä nyt hirveästi, odotetaan elokuuta. Mut sitten ei saisi tehdä niinku hirveästi muutakaan. Se on jo pessy lattioita ja 2 mattoa. Että mamma, mä nyt vaan kysyn sulta, että miten tää poikkeaa tosta kalastamisesta, tää hirveä siivoaminen sun käden rasituksen suhteen. Niin. Ai että sillä, ettei tuu kalaa. No enkä mä nyt tyhmä oo. Ei ne nyt viemäristä nouse. Miten tyhmänä mamma sä mua oikein pidät? Ei kuulemma vastaa eikä anna kommenttia. Sitten kun me ollaan täällä sisällä, meillä on myös nälkä. Ja kolesterolit on mammalla korkealla. Toinen hyvä on huono ja... Ei kun hyvä on hyvä ja huono on huono. Eli eläintuotteita pitäisi vähentää. Niin se keksi sitten semmosen suklaamansikkapuuron. Maitoon tehtynä. Siinä on eläintä. No pahinta siinä on sitten, että se laittaa sitä rasvaa siihen voita suoraan, oikeeta voita, varmaan vähintäänkin se vesi, niin siitä tulee semmonen suolaisen makea, että mäkin tykkäsin vähän siitä. Joo, että siinä se terveellisyys sitten menikin. Ja nyt se vetää vähän nappia tuohon olkapäähän ja rasvaa myös siihen olkapäähän. Mutta se on ilmeisesti ymmärtänyt tämän rasvauksen väärin, että ei sitä sisäisesti nyt tarvitse sitä rasvaa syödä tolla tavalla. Joo. Eikä me päästy nyt Ikeaan hakemaan jätskiä. Mamma syö 2 käsin sitä pehmistä. Se on sopinut mamman vatsalle, vaikka siinä saattoi ollakin sitä glukoosisiirappia. Mutta auto-armiasta tuosta rannasta se ei varmastikaan osta sitä, koska sit se juoksee lujempaa kuin Paavo Nurmi. Kukaan ei pärjää sillä, vaikka kaatuisi, niin pystyyn nousisi ja voittaisi, nimittäin vessassa olisi sekunnissa tai 2 tai 10. Joo, että tällaisia vessajuttuja meillä. Mites teillä? Onko siellä syöty mansikoita? Mamma sai eilen, me oltiin kylässä, niin mansikoitakin. Ja mä sain makkaraa. Mä olin serikoiraa katsomassa ja sain haistellakin sitä. Että oon mä jotain sen tästä tavannut täällä. Mutta aika tylsää täällä nyt on, että mamma lähdetäänkö kattoo, onko miehiä rantsus? No sit sanoo, että pitää ottaa ripsiväriä enempi. Laita aurinkolasit päähän ja huulipunaa, sehän on sun kikka 3 ollut aina. Se sopii kuulemma. No me lähdetään mamman kanssa rantsuun vähän tuulettuu, että mäkin tapaan jotain kavereita taas. Niin olkaahan te muut varovaisia, ettei nenu pala. Niin palataan sitten taas asiaan, kun kala alkaa syödä. Tai jos tulee jotain kivaa kerrottavaa.